Mä löysin Kirpparilta suuren ennustuskirjan ja mä ajattelin, että voitaisiin yhdessä kokeilla näitä tämän kirjan tapoja ennustaa. Mutta sen verran mä haluan tähän sanoa, että itsehän en haluaisi puhua ennustamisesta, vaan energioiden kanavoinnista. Koska aina kun me tehdään jotain energiatyöskentelyä, niin me kanavoidaan sen hetkistä energiaa. Tilanteet muuttuu, energiat muuttuu, joten varsinaisesti ei ole kysymys mun mielestä ennustamisesta. Mutta että lähdetään kokeilemaan näitä kirjan erilaisia ennustustapoja. Ja lähdetään helpommasta liikenteeseen, eli tarot-tulkinnasta, eli tarokeista. Katsotaan, mitä kortit sanoo. Ops, sieltä tulee meille miekkojen kuningas. Ja katsotaan, mitä kirja sanoo tästä kortista. Tämä meidän kirja sanoo nyt sitten miekkojen kuninkaasta seuraavalla tavalla. Tumma, määräävässä asemassa oleva mies. Joo, no tämä nyt ei ihan hirveästi vielä auttanut tässä niin sanotusti energioiden kanavoinnissa tai tulkinnassa, että kuten arvata saattaa, niin aika tämmöinen kirja nyt ei välttämättä ihan, kun on muitakin ennustusmenetelmiä tässä kirjassa, niin hirveän laajasti näistä kerro, ja tässä nyt ei ihan hirveästi vielä avaudu. Mutta juu, kyllähän se pitää paikkansa. Miekkojen kuningas voi olla myös tällainen määräävässä asemassa oleva mies. Mutta että mitä sitten? Mitä sitten? Me samalla kun tipahti se toinen kortti, tai nostin sen tuon äskeisen kortin, niin tipahti tämä toinenkin kortti, eli miekkojen kolmonen. Ja täältä lukee tällainen, että menestystä sen jälkeen, kun esteet on raivattu tieltä. Tämä oli itse asiassa mun mielestä aika mielenkiintoinen, kun mitä itse olen tästä miekkojen kolmosesta aina lukenut tai mitä on tulkittu, niin hyvin paljon aina semmoista, että sydänsurua ja suren niin kauan kuin suremista riittää ja sitten asia on valmis. Niin tämä oli mun mielestä itse asiassa tässä kirjassa aika tämmöinen positiivinen sanoma, että menestystä sen jälkeen, kun esteet on raivattu tieltä. Joo. Kyllä sen varmasti sillä tavallakin voi tietysti niin kuin nähdä, ja mä mietin just sitä, että jos ajatellaan, että se on sitä sydänsurua ja surut on tarkoitettu surtavaksi, niin kyllähän sitten, jos sä käsittelet sun sydänsurut, niin kyllähän sieltä sitten löytyy tavallaan ne esteethän on silloin raivattu sieltä tieltä pois. Joo, olen samaa mieltä tämän kirjan kanssa siinä mielessä, että kyllä sydänsurun jälkeen, kun on käsitelty, oli ne sitten vaikeuksia parisuhderintamalla tai oli ne sitten ne sydänsurut liittyen oikeastaan mihin tahansa asiaan, nehän voi liittyä ihan työhön, talouteen, mihin tahansa, niin kun tavallaan ne esteet on raivattu sieltä tieltä pois, niin menestystähän, jollain tapaa sähän oot menestynyt jo silloin, kun sä oot käsitellyt sen asian itsesi kanssa. Joo, oikein hyvä kortti. Käydään vielä läpi vähän tätä miekkojen kuningasta. Sekin on ei pelkästään tumma määräävässä asemassa oleva mies, vaan miekkojen kuningashan se on sellainen, mä näkisin, että hyvin semmoinen hahmo tai henkilö, se voi olla tietysti sinä tai joku sun ympärillä oleva henkilö, ja nimenomaan tästähän aina sanotaan, että tämä ei välttämättä ole henkilö, tämä voi olla ihan semmoista maskuliinista energiaa, joka ilmenee vaikkapa sinussa itsessäsi, niin miekkojen kuningas on sellaista, tietenkin, koska se on miekka, niin se on semmoista ajatustyöskentelyyn liittyvää loogista ajattelua. Ja mä näkisin, että jos sun tällä hetkellä tarvitsee tehdä joku päätös tai ratkaisu, niin se enemmän tapahtuisi järjen kuin sydämen avulla. Eli ei sellaisia tunnepitoisia ratkaisuja, vaan nimenomaan sellaisia ratkaisuja, joissa tarvitaan järkeä, ajatustyötä, logiikkaa. Vähän sellaisilla perusteilla lähdet tekemään sitä ratkaisua. Ja sitten mä ajattelen, että se on nyt, sä oot itse
itse tavallaan nyt kanavoida sitä energiaa, että otatko sä nämä kortit yhdessä vai erikseen. Et jos jompikumpi nyt ei resonoi yhtään suhun, niin jätä se energia vastaanottamatta ja ota vaan se, mikä suhun resonoi. Se voi olla menestystä niiden hankaluuksien jälkeen, kun ne on käsitelty. Se voi olla sydänsurua ja hankalien tunteiden kohtaamista, mutta myös semmoista älykkyyttä, vahvuutta ja niiden päätösten tekemistä nimenomaan loogisesti ja järjellä, eikä ainoastaan niin kuin tunteella.